sulla on sitten hieno äiti. Mut joskus kun mä leikin kanssa kavereiden, ne saattaa tehdä jotain, mitä saisi en. Mitä tehdä voi? Muka mennä vaiko juosta pois? Nyt muista aina. Näin on, näin on. Et tehdä voi oikein, oikein. Mun uskon vaan. Että tulee sä aina saa. Se varma on. Jos muille tahden kovista sä esittää, niin paina silti mieles tärkeä juttu. Tää ei yksin jää, kun ystävistään tarpeeks välittää. Tuo pitää paikkansa. Ja vanhemmilta neuvot siis aina saa. Ne parhaiten tuon kaiken sulle opettaa. Ja ilahtuu. Oho. On kaikki tää nyt aivan totta, juu. Kerro lisää. Nyt muista aina. Näin on, näin on. Et tehdä voi oikein, oikein. Kun uskot vaan. Että tuen sä aina saa. Sen varmaan.